Meillä on hieno keli taas sorsan aloituksessa. Nyt ei ole yhtä lämpöinen kuin edellisvuosina, mutta se ei menoa haittaa. Siihen. No niin, kohta on kuvan laitettu. Antaa mennä. Keventyy vähän vene. Siellä on jo ensimmäinen innokas otto. Kohta mennään myökin rantaan. Aika moni tuuli tässä. Oo. Saa nähdä millainen keli on 12 aikaa. Meillä harjoitellaan uimusta. Eihän tässä rannassa ollut mitään. Ei pitäisi olla. Siitä kalta missä koira on. No niin, on vähän siellä. Enää. No niin, tänään tosissaan 20. päivä 8. ja sorsan aloituspäivä on käsillä. Ja nyt tultiin hyvissä ajoin tuttuun vanhaan paikkaan. Kello on 10:30 ja äsken heitettiin tosissaan kuvat tuonne etupuolelle. Siinä oli vähän kelin takia vähän vaikeuksia, kun tuuli ja aallokko oli jonkinlainen, niin vene pyöri, mutta saatiin kuitenkin paikalleen ne tuonne. Ja nyt ei auta kun ruveta suunnittelemaan passipaikkoja ja ottamaan kello 12, niin toivottavasti tulee jotakin sorsia tähän. Niin, vai mitä? Eiköhän me otetaan. Joo. Hyvä. Tätä tuulityyntyä. Vähän nähty siitä. Tuolla on kuvat tuossa lähellä ja toinen kasa on tuolla. Siellä ollaan passissa tuolla ruohikossa. Joo. Veneen kanssa on jo. Ja vaan muitakin rupeaa pikkuhiljaa lipumaan järvellä. Niin, nyt rupeaa kello olemaan sen verran.
niin. Kello on 5:12 ja ei oo vielä kuulunut yhtään paukkua. Sorsut on vielä jossakin piilossa. Niin. Mutta onneksi tässä on pitkä päivä eessä, niin mahdollisuuksia varmasti tulee jossain vaiheessa. Mutta ei muuta kuin jatketaan odottamista. Tuolla pää ammuttiin äsken useampakin otteeseen. Siellä oli jonkinlainen parvi ilmassa, niin katsotaan jos kääntyisivät tänne. Menee aika kaukana. Seurataan. Ja nyt vähän näette siltä, että tuo porukka niin ei ihan heti tule tähän. Tuolla lentää vielä ilmassa, mutta menee jälleen korkealla. Katsotaan. Sadekuuro yllätti tässä justiin. Tää vähän vetäytyä tonne puskien suojaan. No niin, nyt tuossa päätettiin, että lähdetään tätä luodolta pois, niin ei muuta kuin tyhjennetään haulikot ja pakataan veneeseen kaikki tavarat ja ei muuta kuin rantaan kohta. Rantaa. Kuvillekin oli väärä tuulisuunta tuossa, niin Kyllä. ei ne tule tuohon myötä tulen kohta. Lähdetään paistamaan makkarata ja herkkuja syömään. Tuliko vähän vettä äsken, satoko? Niin. Pojat kastuu. Niin. Topi kastuu sitten. Niin.
Sinne laitettiin muutama kuvaa. Saa nähdä, tulluuko niitä tänä iltana tähän syöttöpaikalle yhtään, mutta vahvitaan nyt tää ilta ja paistellaan makkarat, tuossa on tulet meille ja paistellaan makkarat ja syvää herkkuja tässä. Tosi huono aloituspäivä oli kyllä tämä. Ei kyllä kehumista. Todella huonosti oli. Mahdoton tuuli ja vesikuuroja ja sorsat pysyy piilossa. Ja sitten oli pohjoisen puolen tuuli, niin se ei tuohon luodallekaan, se ei käynyt yhtään se meille tuo tuuli avuksi tuossa, että ei ne tule tuohon kohdalle nyt. Mutta vuorotellaan, vahitaan passissa ja osa paistaa makkarat ja vaihdetaan taas ukkoa tuohon ja toinen pääsee sitten makkaran paistoon. Näin tehdään. Nouda! Ota kiinni, hyvä poika! Ota! Hyvä, kiinni vaan, hieno poika! Tuohan tänne! Tuohan mulle se. Tänne näin. Hyvä. Tuohan tänne. Kiinni. Tuohan tänne. Neo. Tuohan tänne. Tuohan tänne. Toto. Loppuun asti. Toto. Tuohon mulle sitten. Noniin. Hyvä. No sieltä saatiin ensimmäinen sorsi. Ei mutta kun mennään takas tuonne. Noniin. Neo. Ei muuta kuin ruvetaan vahtimaan. Se hyvä puoli on, että ei sada vettä. Välillä on tullut nyt pieniä kuuroja. Niin. Nyt on lentänyt sorsia, mutta eivät ole tullut ampumahullille tässä, että kierrelleet. Hän on varmaan oppinut tämän päivän aikana, jos ei ihan kannata tulla. Kolme lennossa! Katsotaan, jos tulisi tänne. Jatkavat matkaa. Sanoitte, että jostakin lentää. 3 lenti äsken tosta. Minne ne meni? No kierti lenkkiä tässä. Menivät sitten tonne luotojen päälle ja Onko se sorsa missä? se on siinä koivun vieressä.
Tulee. Ne 2 jatko matkaa ja 1 meni tonne saaren päälle. Päästäs. Nyt jäi. Yes. Joo. Ne on täällä. Hyvä, tuolla. Ne on tuolla rannassa. Siellä. Hyvä, sinne. Kohta näet, hyvä. Siellä, suoraan ees, otahan kiinni. Siellä. Hyvä. Otahan pois. Hyvä. Hieno poika, tuohan tänne se, tuohan se. Hyvä. Hieno poika. Hyvä. Tuohan mulle. Joo. Tosi hyvä, tuon loppuun asti. Tuohan tänne se. Noniin. Tuo. Hyvä. Noniin, tuohan mulle se. Otahan kiinni. Hyvä. Hieno poika. Hyvä. Sillä lailla. Jes. Eka sorsa tänä vuonna. Aivan mahtavaa. Ei muuta kuin lähdetään tuonne. Jes. Huhhuh. Kyllä se vaan tuntuu hienolta. Hyvä ne on. Niin. Siitä tuli rantoja pitkin. No joo, mä huomasin jo 10 minuuttia sitten tuossa ja sitten painu ihan tuohon ruohinkon reunaan, niin sitä ei tahtonut erottaa, että näki aina välillä kun vähän ruohot heilu siellä ja sitten jostakin lenti yli yksi, minä ajattelin, että perhana näinkö oli lähtenyt pois sieltä ja mut visusti vaan seurasin, niin sit se tuli näkyville tuosta ja olin hyvin tuossa puskassa piilossa, niin päätin jo valmiiksi, kun se lähti vähän rannasta ulospäin, että seuraavaksi ammun, kun se näkyville vaan tulee. Niin. Kyllä hyvin jäi. No niin, hieno homma. Ruvetaan jatkamaan vahtimista. Perhana tuli just 3 sorsaa tuolta päin ja ne oli lennossa, niin en kerännyt lyömään kameraa päälle, mutta ammuin lennosta tuonne. Niin. Nouda, ota kiinni, siellä se on. Ota. Siellä. Niin, sain ammuttua lennosta. Jes. Nythän tää rupes sujumaan. Tässä otan sen vastaan. Hyvä, tulehan tänne.
Hieno, tuohan tänne. Hyvä. Tuo. Hieno, tuohan tänne. Hyvä. Joo. Loppuun asti vaan. Tuohan mulle se tänne. Tuohan tänne se. No niin. Hyvä. Hieno poika. Hienosti haettu. Hyvä. Kyllä. Enää. Tulee taas. 1. 2. Elä, anna olla. Oli vähän liian pitkä matka nuihin. Ja nyt niitä rupeaa lentämään. Ei muuta kuin jatketaan. Katsotaan, jos kääntyvät vielä takaisin. Ne jo, tänne. Mulla on pyyhe autossa. Laittaa peräkotiin. Niitä nyt rupee tulemaan tähän syyteen. Noniin, sinne. Hyvä, tuohan tänne. Hieno. Tuohan ne kuvatkin mukaan. Siellä on oikein triplahaku. Hyvä ne on. Hienosti, tuo. Ootahan minä tuun auttamaan. No niin, tuohan tänne. Oota, minä otan ne pois. Tuo. Hop, tuo. Kiitos, hyvä poika. Hyvä. Hop, nyt osta tässä. No. Hyvä. Hop. Tuuria. Hienoa. Mistä päin se tuli? Tuolta. Joo. Nää en kerännyt kuulemaan kuin äänen ja sitten paukut. Ei näihin kerkii laittaa kamerata pelkillä tässä. Ei nää on niin nopeita tilanteita. Mutta ei se mitään. Käy vähän viemässä tämä paikalle ja muiden luokse ja jatketaan vahtimista. Mutta hienosti lentää. Meni. No niin. Nyt olisi aika laittaa sorsa avauspäivä purkkiin ja kylläpähän oli hieno jahtipäivä meillä, että alussa oli vähän sellaista huonoa tuuria kun keli oli ja tuulen suunnat sellaisia, että missä oltiin passissa niin ei yhtään sorsaa tullut sinne. Sitten kun siirryttiin takas tähän mantereen puolelle ja ruvettiin passaamaan tuonne järvelle, niin tuli hienosti sorsia ja 4 saatiin tänään saaliksi ja se on minusta ihan hyvä aloituspäivä saalismäärä. Mut ei mitään, laitetaan tavarat autoihin ja lähdetään illanviettoon. Nähdään seuraavalla kerralla. Moikka!